Viime päivänä on eletty monessa mielessä hyvin historiallisia hetkiä politiikassa. Jussi Halla-aho on tehnyt jonkinlaisen Suomen ennätyksen siinä, että kuinka suuren poliittisen myrskyn pystyy aiheuttamaan ihminen, joka ei istu sen paremmin eduskunnassa kuin hallituksessakaan. Eli ensin hän sai aikaan sen, että hallituskumppanit Keskusta ja Kokoomus totesivat, että tämä uusi perussuomalaiset puolue, joka Jyväskylän puoluekokouksesta tuli, on kertakaikkisen hallituskelvoton puolue. Sitten eilen päästiin todistamaan sitä, kuinka suuri eduskuntaryhmä hajoaa kahtia, perussuomalaiset sitten jakautui tähän Halla-ahon perussuomalaisiin ja sitten tähän uuteen vaihtoehtoryhmään, johon siirtyi koko perussuomalaisten ministeriryhmä. Tämä on äärimmäisen poikkeuksellinen tapahtuma. Viimeksi tämän mittaluokan repeämä on tapahtunut 1950-luvun lopussa. Ja nyt jää sitten nähtäväksi se, että millä tavalla tämä uusi vaihtoehto, perussuomalaisista erkaantunut ryhmä, tulee sitten profiloitumaan ja mikä heidät loppujen lopuksi erottaa tästä Halla-ahon perussuomalaisista. Se, että siellä kaikki nämä perussuomalaisten ministerit ovat tuossa yhdessä ryhmässä, antaa olettaa, että se politiikka, jota tämä uusi vaihtoehto hallituksessa toteuttaa, on hyvin samanlaista kuin mitä sitten Timo Soinin johdolla tehtiin tuohon Jyväskylän puoluekokoukseen saakka.